shoulder and hangs over me. Life is slowly take up. No niin, nyt tulisi tässä tämmönen Pro Airsoft-tilauksen unboxausvideo. Ja olen tilannut sieltä nyt vähän tavaraa ja tässä on 2 pakettia. Aukaisen vaikka ekana tämän pienemmän. No niin, no. Hetkinen. Voi hitsi. Vähän vaikeaa yhdellä kädellä. Ei hitsi, mistä se on auki? Hetkinen. Ottakaapa. Nytten ottakaapa. Tämä pitää saada nytten auki. Joo, havaita. Joo, no nytten. Avataan se. Ottakaa. Tässä on lasku, joita täältä ei tarvi nähdä. Sitten tässä on 42 tuuman tämmönen aselaukku. Aika iso, laitetaan se vaikka tuonne sivuun. Sitten 5000 kullan paketti Diablo 0,20 kuulia. Sitten tämmösiä suklaita. Näitä tämmösiä kumpiakin 1 paketti. Sitten tämmönen. Joo. No, laitetaan nämä vaikka tuohon pakettiin. Hetkeksi. Näin ja sitten tämä paketti vaikka laitetaan tuohon. Sitten otetaan sakset. Tämä paketti ja vaikka laitan hetkeksi paussille, että aukaisen tämän paketin. No minä laitan nyt tämän paussille. No niin, nytten avattiin tämä paketti ja mitäs täältä löytyikään? AK-47, Kalashnikov, 487 FPS lähöt, eli what? 148 12 grammasilla. Eli tässä on 122 joita me tullaan käyttämään tässä aseessa. Ja tuommoiset tiedot voitte laittaa vaikka paussille ja katsoa. No niin, ja sitten nyt avataanpa sitten se ase. No niin, siinä on aluksi jotain käyttöohjeita. Muovikuula-aseen turva- ja käyttöohje. Luo ohjekirja huolellisesti ennen tuotteen käyttöönottoa. En lue. Ja sitten, no tässä olisi ehkä sakset hyvä apuväline. No niin. Nyt itse asiaan. 8,4 watin miniakku. Tämmönen 1100 milliampeerin 8,4 watin. Tuommoinen. Sitten kantohihna. Tämmönen AK-kantohihna. Sitten laturi. Tämmönen. Ja sitten
600 kuulan haikaplipas. Tämäkin metallia niinkö. Tämä siis metallinen haikaplipas. Tämmönen. Ja sitten tulee nyt sieltä. Ja sitten tässä on toinen 600 kuulan haikaplipas. Sekin menee sinne. Ja sitten Iteas. Siinä on hienoa se. Ja tässä on näköjään joku työkalu. Tämmönen työkalu. Ja sitten ase. Ja sitten näyttää olevan puhdistustikku. Ja sitten ase. Täällä on hoppuppi. Tuossa. Sitten tämmönen ihan tämmönen perusta. Tämmönen tuossa niinku tuo kolo ja sitten täällä päässä on tämä, mistä näkee, että ja sitten tässä on tämä tulenvalitsin, eli ylhäällä safe, sitten alempana semi ja kaikista alimpana full out. Ja sitten tätä nappia painamalla tippuu lipaus ja tämmönen ihan perus ase.